On Tapio T. Terve moro hei. Tänään ajetaan Jokigravel 2024. Tänään piti olla noin 10 ihmistä ajamassa, mutta tuli aika paljon peruuntumisia erinäisistä hyvin ymmärrettävistä syistä. Tänään meitä on liikkeellä 3+1 kuljettaja, joka tarkoittaa, että Otson ja Janin kanssa meidän pitäisi hetken päästä tuosta Shelliltä starttailla ja sitten tuosta reitin varrelta erässä vaiheessa päivää hyppää yksi kuljettaja mukaan ajamaan. Ei muuta kuin tervetuloa kyytiin. Huomenia. Pyöräilijä taas pakettiautolla paikalle. Niinpä. Sataako sitä enää mukaan? Se oli pari tuntia niinku ensin kuivassa ja sitten semmonen tihkusade ja lämmintä. Ja se Johan sanoi joskus, että aina kun pyöräilytapahtuma niinku Helsingistä, niin se on noloa mennä paikalle pakulle. Ei mun mielestä. Avoimen kutsun kautta 2 ihmistä. Sehän on se some, kun sä et tiedä, vaikka siellä olisi 1000 siellä sellillä. Sepä se. Kukas tämän kutsui kokoon? Komitea. 2 fillaria siellä pihalla näkyy. Ne on varmaan nämä edelliset, jotka tuossa äsken nähtiin. Alkaa olla vähän tapahtuman tuntua. Onko siinä takapiha, että jos Johan on siellä? Aivan. Kun se keille vielä kysyi, että mitä pitäisi ottaa mukaan, mä sanoin, että siinä mennään vähän niinku kaupan ohi joka kierroksella, ei ole semmonen kisa, ettei niihin pysähdyttäisi. Huomenta. Mutta hei, nyt kello on 9 ja sulla on siellä postitorvi. Niin. Valehtelisin, jos väittäisin, että tätä on treenattu. Julistetaan Jokigravel 2024 alkaneeksi tällä komealla töräytyksellä. Tämä on vähän retrokilpurilla, tämmöisillä niin sanotuilla Pohjanmaan vaihteilla vähän raskas mäki. Olethan tää voinut piirtää poikki Niin. Tällöin reisivinkki. Tässä tulee vaan pakosti semmonen pieni jalkojen leputtelu. Kiitos. Kyllä maistuu. Meidän underground-tapahtuma on vähän vauhdissa kasvanut. Joo, ei ihan ehti tuohon lähtöön. Nyt mietittiin niinku käänteisesti, että missäköhän me teidät niinku nähdään. Joo. Moikka, Jenniina. Tapio T. Terve. Niin, että sitten palaa.
Paloheinä Pakila Torpparimäki Ossuvella mennään. Tuntuu, että porukka ei ole toiminut mukavasti. Itse olen tässä junan keulilla vetänyt. Vilkkain tieylitys hoidettiin jalakautuen. Päästiin jouhevimmin läpi. No niin, Siltamäen silmukka kierretty. Katsotaanpa vähän statistiikkaa. Tunti 16 minuuttia, ihan justi 24 kilsaa. Kokonaiskeskinopeus 18,9. Kello on 10.18 aamupäivällä. Eka kierros ihan justiin purkissa. Suunnitelmana taukohuoltoasemalla, vessaa sun muuta. Tää rikkoo ne verkot sieltä. Joissa on verkko. Kumartaa ne on jossain. Voi mikä sämpylä, voi että. Mä oon ensi kierroksen jälkeen tuomassa. Parempi tankata jo nyt. Niinkö? Paljonko maksaa? 4,90. Se on kallis, mutta mä käyn viikot töissä. Viikonloput mä elän. Kyllä se sitten on haettava. Oli kävelevä mainos tuolle sämpylälle tuossa, pakko hakea samanlainen. Sama asetelma kuin 1,5 tuntia takaperin. Hihi. On hyvä tuommoinen rykäsy aina välissä, niin tietää elävänsä. Kyllä se on niin sitten, että kun se toka kierros tulee täyteen, niin sitten mun on vain ajallisesti pakko lähteä huiteleen kotia kohti itse. Vähän minireissu. No mutta hyväkö päivä? Joo. 2 kierrokselle.
Joo, mä joudun tästä jo jättäytyyn. Harmikseni. Just ennen sadetta kotiin. Ei kai tässä enää mitään sateita. Sateet on perus. Niin mulle. No niin, onnea ja menestystä kaikille päivän ajoihin. Moro. Kiitos, moi. ja puoli kilsaa. Kulunut 3 tuntia 44 minuuttia. Keskinopeus 17. Kello on 12.46. Kolmannen kierroksen alusta. Tuli palautetta reitistä. Tuntuu joka kerta kun lähtisi jollekin aivan uudelle kierrokselle, jota ei ole aikaisemmin ajanut. 20 astetta lämmintä, tihuttaa pikkusen vettä ja samaan aikaan aurinko kuitenkin tuntuu vähän paisteleva ohuitten pilvien läpi. Samaan aikaan voi aistia syksyn sekä näkymistä että tuoksuista. Ei muuta kuin kyytiin vaan. Hyppää peesiin. Tervetuloa. Kiitos. Yksi kaveri lähti kotimatkalle tässä kohti. 3. kierrosta. Kiitos kun olit mukana. Tervetuloa uudelleen. Ei mä jäänyt sun eteen. Ei. Ensi kerran saat kyllä vetää ylös kanssa. Joo. Hinnausköysi. Joo. Tää kulkee kun ohjut, kun ei oo nukkut tyylissä eka kertaa. Joo. Hauska näköinen peli. Siinä saa 60 kiloa kamaa, jos joku hyytyy, niin voi tulla siihen. No niin. Huoltopyörä. Hauskaa. Viimeisimmän kilometrin aikana näkyy ainakin 6 pyöräsuunnistajaa. Kartat kiinni maastopyörisät. Hyvää pyöräsuunnistuspäivää. Tapaninvainen uimarannan kohdalla joku videokatsoja moikkasi. Moikka takaisin. 3. kierros tulee päätökseen. Kulunut 5 tuntia 15 minuuttia. 93,8 kilometriä. Keskinopeus 17,8. Kello on 14.18. Harjoitus valmis, sinä voitit. Kiitos. Pidetty tauko hellillä. Sämpylät syöty ja pullot täyteen ja ketjut kirjeelle 4 kierrosta. Pian saavutetaan eka 100. 200 itsellä tänään semmonen tavoite päästä. Eiköhän tuo ilta 9 mennessä ihan saavutettavissa. Alkaa mäet vähän painamaan. Alkaa kyllä. Joo. Tää on ihan eri mäki. ...103,6. 6 tuntia ja jotain 10 sekuntia päälle. Eka kertako tässä nyppylässä jalakauvu, vaan osasin vähän ennakoja. Joo. Joo. Mukavat illanjatkot. Meitä on tällä hetkellä 5. 3 tuolla Stravamäen huipulla. 1 minun perässäni. No niin, Snickersit syöty. Otin lippiksen pois päästä. Sitten semmonen märkä lippalakki hautoo mun päätäni. Tuulettuu paremmin ilman. Neljännen kierroksen päätteeksi meitä on täällä vielä 3 kuskia. Niin kuin tapahtuman luonteeseen kuuluu, joukot harvenevat iltaa kohti. Hommasin muuta, että siellä Shellin
sämpylälaarista alkaa kohta hupenee sämpylätkin. Mutta joku mun näköinen kaveri käynyt sitä ostelemassa. Samoin ensimmäinen rivi noita appelsiinituoren mehuja oli kylmäkaapista meikäläisen matkaan hävinnyt. Sämpylää, kahvia, mehua, suklaata. Niillä mennään tämä päivä. Viides kierros. 3 kuskia. Viimeistään nyt alkoi tämä mäkien kiipeilyjalan. Taisin mäki vetää kyllä edelliselläkin kierroksella. Random neuropyöräilyn perusjuttuja, kun muistaa käydä syömässä ja huoltamassa itseään, niin ajo kulkee. Nopeudet vaan maltillisena. Kyllä se on taas Stravamäen päällä Snickersin paikka. Semmonen olo, että töitä saa tehdä etenemisen eteen. Lienee ihan henkisestä hommasta kyse. Tiedän, että tämä mielentila kuuluu peliin. Ja lestapäin tiedät, että silloin on aina nauttinut juuri näinä hetkinä kilometreistä, kun tulee tämä tämmönen työnteon hetki. Polokee, tankkaa. Välillä taluttaa. Sillä tavalla selviää näistä työnteon hetkistä. Ja ylipäätään sen tosiasian ääneen tunnustaminen, että nyt on työnteon hetki. Se tekee tästä pelistä vähän kevyempää ja näistä hetkistä mukavampaa polokea. Joki Gravel 24. Voi sanoa kyllä, että vihdoinkin päästiin ajamaan. Ja on ollut semmonen kyllä urheilujuhlan tuntu. Porukkalenkissä pyöräilytapahtuman makua, kun osallistuja olikin ihan hyvä satsi aamulla paikalle. Tulee vähän Espoo 200 mieleen. Asento, jossa parhaillaan Ralekin kanssa etenee. Jos se on tässä selfieitä Tapion kanssa, niin sitä ei tapahdu. Viides kierros, Siltamäki-pätkä. Katsotaanpa statistiikka tähän kohti. Kulunut just nyt 8 tuntia 33 minuuttia, 146 kilsaa ajettu, keskinopeus kokonaisuudessaan 17,1, kello aika 17:35. Semmonen suunnitelma tehtiin, että ajetaan 6. kierros vielä tätä uutta Joki Gravel-reittiä ikään kuin tämän tapahtuman jäähyväiskierroksena ja sitten loppuun ajetaan 2 edellisen vuoden 22-23 Joki Gravel-reitti, niin saadaan johonkin, olisiko jopa tasan 200 tämä homma sitten taputeltua. Lähes 157 kilometriä 5. kierroksen päätteeksi. Jalat toimivat vallan mainiosti ja mulla on energiaa. Jalat ovat niin sanotusti hyvällä syönnillä. Kuski on ainakin syönyt hyvin. Menikään 3 ekkaa kierrosta polkemalla. Tuossa puhuttiin kavereiden kanssa siitä, mikä tästä tapahtumasta tekee hauskan. Se on se, että vaara vaanii koko ajan. Vaarana on helppous. Lopeta milloin vaan, koska joka suunnasta pääsee helposti kotiin. Tai sitten ajaa. Ja kun ajat, ketään ei tarkoituksella tässä tapahtumassa pujoteta porukasta pois. Vauhti on varsin maltillinen. Kaikki, jotka mukaan lähtee, varmasti itse tietää, mikä on kullekin sopiva määrä kilsoja.
Se tulee sen mukaan ajettua. Ja tänä vuonna täällä vielä 3 innokasta painelee. Nyt on siis jäähyväiskierrokseen aika tällä vuoden 24 reitillä. Mukavaa ajoseuraa. Ollut kyllä läpi päivän. Tämä vielä ja sitten viime vuoden kierros lopuksi. Olemme täällä Siltamäki-pätkällä 178 kilometriä. Suoritusta takana 10 tuntia 30 minuuttia. Kello 19.32. Keskinopeus siis 17. Se on ihan reipasta revettivauhtia. Ja pitää ruveta kohta askarteleen kunniakierrokselle valot. On jo vähän hämärää. Justiin vielä vitti ilman lamppua ajaa. Se on siinä ja siinä. Siniä tulee kuitenkin näin syyskuun puolessa välissä aika äkkiä. No niin, toimii. ...188 kilometriä, 11 tuntia ja 3 minuuttia. Kello on 20.05. Meidän 6. kierros päättyy. Jossakin tässä kohti. Harjoitus valmis. Jatketaanko samoilla jaloilla kunniakierrokselle? Eikä vaan. Joo. Kunniakierroksella edellisvuoden reitillä. Nyt on nousu tuonne Tuomarinkylän metsikköön. Tullaan tuosta tien päästä tänne metsään. Sinne alkaa tuntumaan, että on mäet tälle päivälle kyllä kiivetty. Kaverit on reipasjalkaisia. Silloin kun he ovat olleet vetämässä, niin mä oon ihan reippaasti siellä perässä koittanut pysyä, niin keskinopeuskin on pysynyt aika hyvänä. Vanhemman reitin keskuspoisto-osuudella sateilee vettä. Kunniakas lopetus. Kellarimäen tietää mennä ja se on muuten 200 täynnä. Kello on 20.47. 11 tuntia 45 minuuttia suoritusta takana. Kyllä se on homma niin, että tästä ajellaan suoraan maaliin sitten. Kolme kuskia 200 kilsan kohdalla vielä messissä. Hieno suoritus meiltä ja ennen kaikkea siis tapahtumahan tästä tekee kaikki, jotka tässä on mukana. Hieno suoritus kaikilta, jotka tänne tänään tuli ja täällä jotakin ajoi. 206 kilsaa mittarissa ja kello suunnilleen 5:09. Eli 12 tuntia ajeltu välillä 9-21. Aika tarkka. Kyllä. Ei ajettu ihan kokonaan tuota vanhaa Joki Gravel-kierrosta, vaan otettiin siitä vähän semmonen mukaelma tähän kunniakierrokseksi loppuun. Saaden sitten 200 täyteen ja vähän päällekin. Noniin, se on nyt ajettu. Kiitos kaikki mukana olleet. 3 ihmistä tässä 200 veti. Ja sitten muu osa porukasta ajoivat itselleen sopivia matkoja. Mikä kellekin sopii ja se on hyvä niin. Te mukana olleethan tästä tapahtuman teitte ja sinä myös, joka tämän videon katsoit, niin olet osa tätä tapahtumaa. Ja siitä hyvä ystäväni onkin tullut aika kiittää, että videon katsoit ja toivottaa iloa ja rauhaa sun päiväsi. Nähdään takuu varmasti seuraavalla kerralla jossakin joskus pyöräilyaiheisten jutujuurten merkeissä. Kiitos kun olit mukana. Heippa!